Puopoukko kysyy, että mikä sinusta tulee isona, Ikke? No, sieltä alkaa tulla tuota bottejakin paikalla. Herran aika. Voitko lainata? En voi valitettavasti lainata sinulle saksia. Mä en ihan hirveän paljon vaivannut mun päätä sillä, että mikä musta tulee isona, koska mä en ihan usko siihen, että ihmiset valitsevat jonkun tietyn loppupäätöksen itsellään sillä, että hei musta tulee poliisi tai musta tulee tota juristi tai jotain tällaista, että tietenkin meillä on jotkut tietyt luonteenpiirteet, mitkä on ei nyt pysyviä, mutta aika semmoisia tota, vahvoja tietyssä mielessä, mutta sitten se, että et, et, voit sä niinku vaan päättää, että niinku kaikki sun elämän, mitä sun elämä ympärillä tapahtuu ja muut tulee pysyä samana, niin todennäköisesti et. mitä tahansa voi tapahtua mistä tahansa vaiheessa, että se päädyt johonkin eri ratkaisuihin. Plus aika paljon, jos mitään niinku elämäkertoja tai muita seuraa ihmisiltä, niin siellä on paljon sattumaa pelissä. Et en mä nyt niinku silleen, mutta sitten yhtäkin päädyin tähän, sitten mä olin täällä ja sit mä olinkin tilanteessa, että nyt, nyt tota... <coughs> nyt mä päädyinkin tekemään tätä TV-ohjelmaa tai jotain tällaista. Mä itse just katoin tuossa vähän aikaa sitten George Carlinin, joka on tota, yhdysvaltalainen tämmöinen tota, pitkälinen koomikko. Äh, tosi paljon vaikutti siihen, mitä stand-up-komiikka tuli olemaan Yhdysvalloissa ja myös sen kautta tietenkin Suomessakin. Mutta oli silleen, että alun perin vaan oli niinku pilottina niinku Air Force puolella teki tota, tai suoritti, tota, en, tiedä, en ehkä sanoa, suoritti asevelvollisuutta, vaan siis olin käytännössä töissä siis ilmavoimilla. Ja mä huomaan, tosi paljon järkeviä kommentteja ja kysymyksiä samalla kommenttikenttää, mutta sitten vaan päätyi niin tekemään radio-ohjelmaa ja sitten sen jälkeen päätyi erilaisiin tavoin yhtäkkiä menestyykin tosi paljon ja sitten päätyi kaikenlaisia erilaisia TV-ohjelmia ja muihin ja tämä sama kaava tuntuu toistuvan, mutta en tiedä, että onko se, ei mulla mitään pitkää tutkimusdataa tai muuta asiasta, mutta mut se mikä nyt on ihan järjellä päätelty on se, että se voi niinku nähdä tulevaisuuteen. Niin näin mä itsekin suhtautunut siihen asiaan. Et mä ajelehdin siellä sun täällä ja katsoin, mitä niinku siinä mielessä tapahtuu. Totta kai se nyt jonkun verran, ei tarkoita sitä, että mä vain tyyli istu himassa ja yhtäkkiä mun eteen tulee asioita, että mä manifestoin jotenkin niitä jollain ihmeellisellä tavalla. Et, et toki siihen niinku pitää tehdä jotain. Et se, että mä oon vaikka kehittänyt mun puhetaitoa, niin tietenkin se tarkoittaa sitä, että niinku sit se mahdollisesti huomataan ja sit jossain vaiheessa, mä pystyn käyttämään sitä, niin mä päädyin sit käyttämään jossain erilaisissa tilanteissa. Noin no, niinku esimerkkinä, kun mun työpaikalla tiedettiin, että mä pystyn hyvin juontamaan ja muuta, niin mulla laitettiin niinku keikkoja myös sen niinku töiden kautta, jos mä päädyin tekemään niitä voi olla, että sitten mä jonkun mieleen siellä ja voi olla, että jossain muualla sitten päätyy tekemään myös sitäkin itessään. Ja kyllä mä lähtökohtaisesti aika paljon on treenannut puhumista ja esiintymistä. Mä kyllä huomaan, että siinä on vi vieläkin tosi paljon hiottavaa. Siis, ää, mä en omasta mielestäni ole ihan loppuun asti miettinyt sitä, että mitä mä vaikka striimeissä esiinnyn, miten mä puhun. Mä myös huomaan aika monesti sen, että mä oon välillä päätynyt semmoiseen laiskaan puhumiseen. että nyt mä oon jotenkin pä päätän, mä vähän enemmän skarppaa siinä, että mitä mä puhun, kuitenkaan menemät täysin epäluonnolliseksi sen asian kanssa. Mutta kun mä tein striimejä esimerkiksi työpäivien jälkeen, niin mä huomasin, että mä en niin kuin vaan jaksa puhua kauhean hyvin. Mä en vaan jaksa ajatella. Että striimaaminen on just semmoista, että jos, et jos ei sulla energiatasot kohdillaan, niin sä et voi tehdä sitä hyvin. Ja ei vaan striimaaminen, myös juontaminen yle yleisestikin ottaen. Mä sanoin kyllä, että ehkä juontaminen oikeastaan on helpompaa, koska sulla on selkeä konteksti ja muu mitä sä teet jotain asioita. Että jos, jos kyseessä on vaikkapa joku tapahtuma, niin sit sulla on tietyt kellonaajat silleen. Seuraavana meillä on tulossa lavalle tänne paneelikeskustelu ja siellä tietenkin on puhumassa Pekka Sauri. Joka me kaikki tunnetaan, on tämmöinen lepposan alle karhu. Ja sitten sen lisäksi on tulossa puhumaan toimittaja Ville Blofield, ja tällä, tavalla, tällä kertaa puhutaan aiheena länsimaisten demokratian arvoista. Ja eiköhän lähdetä katsomaan mistään ja muuta tämmöistä, että siihen tulee tiettyjä semmoisia automaattisia juttuja, mitä sä voit lähteä tekemään. Mennäänkö töihin huomenna, voi vaikka pitää sua käydä, jos pelottaa. En mä en mä huomenna. Tai siis huomenna mä tuota, tapaan mun työkkärin virkailijan. Että et mä todennäköisesti pidän sitä kiinni että miten haetaan töitä? Kerro mulle ahdistaa. Mä en osaa herätä aamulla. Mitä mä teen? <coughs> Mut niin, siis se, jos me yritän palata tähän kysymykseen itsessään, että mitä musta tulee isona, Voinko striimata virkailijoita en, mutta se, että mä tiedän, että se on ihan hauskaa kontenttia. Mä, mä, en, mä en tiedä siis, on rehellinen vastaus. Todennäköisesti mä ajaudun johonkin, mutta mulla ei mitään suurta ä, tota, halua olla esillä, joka nyt voi kuulostaa omituiselta ottaa huomioon, että striimaan. Mulla on kyllä halu sanoa ja asioita, että niin kuin nämä asiat on perseestä yhteiskunnassa. Ja mulla ei riitä, että mä puhun seinälle, vaan mä haluan, että se menee ulos tonne maailmaan. Ja mulla on semmoinen tapa sanoa niistä asioista keskittyä sillä tavalla, että mä en ole huomannut, että muut tekee sitä Suomessa, jonka takia mä koen, että mulla on silti niinku roolia siinä itsessään. Ja sitten mulla on tietenkin semmoinen ehkä oma näkemys siitä, että, mi mitä, mihin suuntaan mä voisin kehittää sitä esiintyvistä muuta. Mutta se mä tiedän, mikä on mun ongelma, mikä nyt ei ehkä ylläri, että mulla ei silleen fokusta siihen asiaan. Että mä, en pysty, mitään asiaa sillä ihan kauhean loppuun asti tietyssä mielessä. Joka on ehkä vähän pakollistakin, koska tota, nyt mun pitää etsiä koko aika töitä. En mä, en mä voi käyttää mun kaikkea aikaa striimaamiseen. Koska siinä on kauheasti pointtia, että jos mä niin yhtäkkiä ihan hirveän keskittyneesti hoitaisin kaiken kuntoon ja kaikki striimaus aikataulut ja kaikkea tällaista, jos mä päätyisin töihin, mä lopettaisin se yhtäkkiä. Niin kuin, se ei ole ehkä semmoinen, mikä on järkevää. Ja se, mikä mulle on järkevää, on siis se, että mä voin striimaa enemmän esimerkiksi. Toki mun täytyy vähän miettiä, että onko se järkevämpää, että mä esimerkiksi opiskelen enemmän kuin striimaan enemmän. Että niin omalta kannalta mä ehkä pysyn siinä, että mä pyrin niin kuin mahdollisimman paljon kehittämään jotain tiettyjä taitoja. Mutta tota sitten samaan aikaan, no tietenkin tämäkin kehittää niitä taitoja. Et, et, mä sanoisin, että ehkä isoin motivaatio edelleenkin siellä striimaamisessa on varmasti se, että mä voin testaa, ja testaa eri asioita esiintymisen kanssa. Mä voin kuitenkin sinällään tehdä mitä tahansa täällä, mutta paitsi mä en voi tehdä mitään TOS vastasta hommaa. Mutta mä voin kokeilla, että okei, tässä on tämän tyylinen kommentti, joka yrittää jo tällä tavalla jotenkin trollata mua. Ja jos mä suhtaudun siihen näin, niin mitä tapahtuu, minkälainen kommentti sitten tyypit tulee sen jälkeen. Minkälainen fiilis mulla tulee, kun mä ensin talta. vaan Kaikkea tämmöstä. Mä voin jatkuvasti grindata. Tää on tää Sigma Grinmaset. Gr Sigma Grinmaset. mitä? Sigma Grindset. Se on se homma. Juhan sun fani. Mä kiinnosta, fani? Ähm. Näin niinku ikävästi sanottuna. Mä en oo kenenkään ystävä. Sigma Grindset, just se. Just sä. Mä yritän vieläkin miettiä, että mikä on, mikä on lähinnä vastuja, mitä voi antaa sillä, mitä mä oon isona. No isona mä, mä näen, tai sen mä oon nähnyt jollakin tavalla, että, että mä jotenkin ylläpitäisin, mä en tiedä voiko se olla koko aika työ, mutta jollakin tavalla mä vaan sanoisin, että mikä on yhteiskunnassa meidän ajattelussa perseestä. Mitä se ikinä tarkoittaa? On sitten sitä, että mä oon striimissä tai mä sanon Twitterissä asioita, mä tein, kirjoitan jonkun kirjan tai mitä, mitä tahansa, niin, että et se on semmoinen. Koska fanimiitti ei tule. Koetko itse asiassa osannut rettupea? En koe. Isänä minusta ainakin lihava. No semmoinenkin voi olla joku projekti, minkä voi tehdä. Se tuli seuraava kysymys, otetaan vaikka se.